tahdo. Sebastian, sano nyt jotain. Mä en suostu avioliittoon naisen kanssa, joka tappoi mun edellisen vaimon. Mut enää mä... Mä en halunnut pilata sun elämää. Sä oot ainoa ihminen, joka on aina onnistunut näkemään mussa jotain hyvää. Sun kautta mä teet tätä mulle. Ja sitten tuli se kamala ilta, jolloin mä ajoin Marian yli. Ja jätin sen tielle makaamaan. Sä tapoit mun äidin! Mä pitänyt auttaa Mariaa. Lopeta! Mut mä olin silloin niin sekaisin. Ja mun päässä pyöri vaan, ettei sitä voi auttaa. Ja että ehkä sä alat taas rakastaa mua. Mä en rakasta sua. Mä halveksin sua. Tää Rauha lähtee meidän matkaan! Sebastian!